Kuinka kauan sä jaksaisit, jos sä tietäisit, että sun huono olo saattaa periaatteessa milloin tahansa tulla pyörimään taustalle? Tai miten se vaikuttaisi sun mielialaan, jos sä tajuaisit, että se, miten sun keho toimii ja reagoi asioihin, voi olla ihan eri kuin mitä sun hyviltä elintavoilta odottaisi? No mä veikkaisin, että ilman pientä apua jaksaminen ja mieliala olisi aika huonossa kunnossa. Mä en voi tietenkään ihan varmuudella sanoa, mutta mä väittäisin, että ne ajatukset, jotka herää IBD:n sairastamisesta, on melko samanlaisia, oli kyse sitten lapsesta tai ehkä jopa aikuisesta. Ja koska sairaudet ei ole hirveän iloisia asioita, niin ei niistä syntyvät ajatukset ja tunteetkaan ole hirveän myönteisiä. Mitä mä nyt nopeasti muistan, niin mä oon tässä muutaman vuoden aikana tuntenut sairauteen liittyen aika paljon pettymystä ja surua ja oon ollut vihanenkin muutamaan otteeseen. Kun se huono olo tai kipu yllättää, vaikka sä oot tehnyt kaiken niin sanotusti oikein, niin sitä seuraavaa tunnetta voi olla aika vaikea kuvailla. Se voi olla sekoitus erilaisia tunteita ja yhdessä ne voi olla aika ylivoimaisia. Koska ihmisillä on sairautensa lisäksi elämä, joka omalta osaltaan aiheuttaa erilaisia myönteisiä ja kielteisiä tunteita, on tosi tärkeää, että sairastava keksii itselleen sopivia asioita, jotka edistää jaksamista ja hyvinvointia. Kaikki keinot ei sovi kaikille, mutta aina voi edes yrittää. Mä oon vähän semmonen ihminen, että mä kaipaan muutosta aika usein, ja varsinkin silloin, jos taustalla on jotain asioita, joihin mä en voi vaikuttaa. Esimerkiksi jos mulla on ollut huonovointinen ja raskas viikko, niin voi olla, että mä päätän vaikka värjätä tai leikata mun hiukset uudella tavalla tai sit mä alan pukeutua ihan eri tavalla. Eli toisin sanoen mä yritän tavallaan vaikuttaa tähän mun ulkopuoleen, että mulle tulisi edes vähän sellainen olo, että mä päätän mitä tapahtuu, koska mun sisäosat tekee mitä lystää. Sitten toinen mitä mä teen on, mä kuuntelen musiikkia. Esimerkiksi mulla on sellainen bändi, mitä mä oon kuunnellut ihan melkein tämän koko Kronintautirumpan alusta asti. Ja kun mä muistelen niitä aikoja, kun mä aloitin kuuntelemaan sitä bändiä, niin mä tajun, että hei, mullahan menee vähän paremmin kuin silloin joskus. Mähän on päässyt jo näin pitkälle ja mä oon selvinnyt siitä kaikesta. Ainakin mua se on auttanut muistamaan, että tästä tsemppaamisesta on ollut hyötyä, vaikka se on ollut joskus tosi vaikeeta. Ja koska tämän videon ei ole tarkoitus olla masentava, niin mä kysyin tuolla Crohn & Colitis ry:n Snapchatin ja Instagram-storin puolella muidenkin ihmisten tapoja motivoida ja tsempata itseään. Ja siinä mä kyselin myös, että mikä auttaa jaksamaan. Ne vastaukset oli aika samanlaisia, eli läheiset, lemmikit ja oma aika on asioita, jotka auttaa ihmisiä jaksamaan. Esimerkiksi se, miten ne läheiset kohtelee sua ja puhuu tai ei puhu sun sairaudesta, vaikuttaa suhun aika paljon. Säälin kohteena oleminen ei ainakaan edistä henkistä hyvinvointia, niin itsesi kannalta olisi ehkä parasta, että sä kerrot muille, miten sä haluat asiasta puhuttavan. Moni mainitsi myös lemmikit, ja mä oon kyllä samaa mieltä siitä, että ne parantaa oloa. Lemmikit pyörii siinä sun ympärillä, oli sulla sitten kuinka huono päivä tahansa, eikä niiden kanssa ole edes pakko keskustella, jos ei jaksa. Mullakin on tässä vieressä tällä hetkellä kissa. Sitten siitä omasta ajasta. Eli itsensä motivoimisen ja tsemppaamisen kannalta olisi tärkeää, että jokaisella olisi sellainen oma tekeminen, josta ne nauttii ja jonka aikana ei tarvitse miettiä sitä sairautta. Se tekeminen voi olla ihan mitä vaan, mistä tykkää. Ja mulle mainittiinkin muun muassa kuntoilu, shoppailu, musiikin kuuntelu, kotona hengaaminen ja ihan vaan sekin, että nauttii omasta työstä. Ja viimeiseksi positiivinen ajattelu. Eli se edistää jaksamista, kun koittaa ajatella, että akuutti on ohimenevää, se parempi vointi on siellä edessäpäin ja kohta kaikki on taas hyvin. Ja on hyvä muistaa, että vaikka niitä oireita ei aina pysty täysin poistamaan, niin on kuitenkin tapoja saada niitä lieventymään. Nämä on kaikki aika selkeitä ja yksinkertaisia tapoja, mutta ne oikeasti toimii, jos ja kun tavoitteena on saada jostain sellaista pientä potkua ja energiaa yrittää uudelleen. Mä en ole mikään ammattilainen, mutta nämä oli tapoja, joita mä ja muut IBD:tä sairastavat ollaan koettu hyödyllisiksi. Kiitos paljon, jos vastasit noihin mun kysymyksiin Instagramin tai Snapchatin puolella. Mä toivon, että tästä videosta oli edes vähän hyötyä ja heippa!